Sitten mennään Petralle, kommunismi tänään. Eli Petra Pakkanen, SKP:n pääsihteeri. Mihin kommunismia 2010-luvun Suomessa tarvitaan ja mitä kommunismi tänä päivänä tarkoittaa? Kuinka monta tuntia sä annat mulle tässä vielä aikaa jutella? Minut. Kiva. Kerro. Kommunismihan on yhteiskunnan uudistusta. Me ollaan tällä hetkellä eletään sellaisessa tilanteessa, missä meillä on hyvin hyvin vanhanaikainen ja hyvin vanha järjestelmä olemassa. Tämä kapitalistinen järjestelmä on meinaa ollut pikkasen kauemmin kehissä kuin mitä on meillä ollut olemassa sosialismin ja kommunismin teorioita. Ja nyt pitäisi päästä ihmiskunnan vähän niin kuin seuraavalle tasolle niin sanotusti. Eikä vaan pysyä siinä samassa vanhassa. Ei ole tehdaspamppuja enää, mutta niinhän saman tyylistähän se edelleen on. Ne omistajat vaan on nykyään kasvottomia täysin. Ja niin, se on uudistumista. Siihen kommunisteja tarvitaan. Kyllä. Sitten muut panelistit voi kertoa, että miten he ymmärtävät kommunismin ja onko se teidän mielestä tärkeä asia? Mun mielestä kommunismi on hyödyllinen työkalu, mutta vaan niin kuin talouspoliittisena sparrausvälineenä kommunistina ajattelut. Mä ehkä itse mielittelin enemmän anarkistiksi, mutta ehdottomasti mä näen, niin kuin, että erilaisista teorioista, yhteiskuntateorioista kuin talousteorioista on hyötyä ja kommunismi on siinä mielessä äärimmäisen hyödyllinen työkalu. Varmaan ja Salmi. No, mulla ei oikeastaan lisättävää tuohon edelliseen puheenvuoroon samalla linjalla. Tosiaan tämä luokka on yksi todella tärkeä tekijä, joka niin feministisestä näkökulmasta lisää eriarvoisuutta, mutta sen sanoin, että se ei ole niin ainoa tekijä, että kommunistisella ajattelulla ja on niin paljon hyvää just tässä sparrausmielessä ja sieltä tulee niin sellaista niin kuin, inspiraatiota ja impulssia tähän keskusteluun, yhteiskunnallisen keskusteluun, joka on tosi tervetullutta ja tärkeää.